Asunnon myyminen on aina iso askel ja aikaa vaativa päätös. Sinä tunnet asuntosi kaikkein parhaiten. Eikä asunnon myyminen itse niin vaikeaa ole kuin voisi kuvitella. Oikotieltä löydät tähänkin tarvittavat työkalut. Oikotie tarjoaa tehokkaan ja edullisen paketin, jolla varmistut siitä, että asuntosi huomataan. Jos vasta harkitset asunnon myyntiä, voit tehdä hiljaisen myynti-ilmoituksen, jolla kartoitat potentiaalisia markkinoita. Se on hyvä ensimmäinen askel. Ilmoitusta tehdessäsi panosta otsikkoon. Ole napakka ja ota laadukkaat kuvat asunnostasi. Hinnoittelun tueksi löydät Oikotieltä hinnoitteluapurin, joka kertoo millaisilla hinnoilla alueeltasi on myyty asuntoja ja toisaalta myös koko alueen hintakehityksen. Julkaistuasi valmiin ilmoituksen voit valita tarpeen mukaan myös lisäpalveluita. Lähetämme vahtiviestin kaikille niille, joiden hakuehtoihin kohteesi sopii. Vahtiviestin tilaajia on kymmeniä tuhansia. Myös Oikotien talosivulta löydät tietoja talostasi ja siitä myytyjen ja vuokrattujen asuntojen hinnoista. Jos et kuitenkaan syystä tai toisesta halua itse jatkaa asuntosi myymistä, voit kääntyä Oikotien ilmoitustakuuvälittäjän puoleen, jolloin Oikotie palauttaa sinulle osan maksamasi ilmoituksen hinnasta. Kattavan paketin kaikesta oleellisesta löydät Oikotien asunnon myynnin ABC:stä. Sieltä löydät vinkkejä muun muassa miten teet asunnostasi houkuttelevan ja muistilistan kaikista asuntokauppaan tarvittavista asiakirjoista.